No hei! No niin, tällä kertaa onkin vähän tämmönen lyhkäisempi pätkä tähän. Puhutaan mallimerkintöjen ja näiden numeroiden ja kirjaimien ja muita, mitä autossa saattaa olla, niin niiden poistamisesta. Välillä aina näkee tapoja suorittaa se jonkun talttapäisen ruuvimeisselin kanssa ja painetaan väliä, joo kyllä lähtee. Aiheuttaa vähän lisää työtä siinä mielessä, että pääsee maalarille. Niin katsotaan nyt tapa, miten ne lähtee niin kuin turvallisesti. Ei välttämättä ole se helpoin, mutta on se turvallisin tapa poistaa kuitenkin, ainakin omasta mielestä. Kaikki mitä sä tarvit tähän työhön on kuumailmapuhallin ja oikein rehellistä monofiilisiimaa. Kuitusiimaa voi tietysti käyttää, saadaan kauhean vetolujuus, mutta se nyt ei ole tässä asiassa se pointti, niin mä suosittelen ehkä tätä monofiiliä. Siinä mielessä mulla on tässä nyt 2,7 kilonen. Kyllä se riittää. Voisi olla vähän jämäkämpää, mutta kyllä se katkeilee sitten aina välillä. Otetaan teit vähän lähemmäs, niin katsotaan, että miten se suoritetaan. No, niin ensin mä annan niin kun lämpöä näille kirjaimille. Tästä nyt sanotaan nyt neljä kappaletta. Ei tehdä siitä mitään tulikuumaa, mutta sillä se kuitenkin, että se saa olla lämmin. Et huomataan, että se alkaa, kun ne on piukassa. Että se saa vähän alkaa pehmenee se liima. Pidetään semmonen hyvä etäisyys sillä lailla, että ei polteta. Aina välillä voi kokeilla, että miltä vaikuttaa. Noin. Sitten jos on kiire, niin lyöt täysille ja ajaa sentin päästä, niin kyllä se siinä nopsaa. Sitten siima tonne väliin ja ees sun taas. Noin. On just vähän kun se on pikkasen köykäinen toi siima, niin se voi tehdä. Et joku semmonen 5 kilo siima. Tietysti kun se vähän lämpee samalla kun se on tuolla, niin sulaa pois. Mutta sit sä vaan sahailet sen auki. Noin. Nyt varovasti napsastaa ne pois sillä lailla, ettei kannat niin kun otat niitä pois, jos se tuntuu piukalta, niin älä nosta reunasta näin. Kun sitten täältä terävät painamat, niin ne painuu sitten ton lakkaa seuraavaksi. Niin vastakkaisista kulmista ja yritetään niinku ulospäin saada se, ettei tehdä näin, kun sitten ne tökkää tonne lakkaan sit seuraavaksi. Sitten meillä on tää liimajäämä. Meillä on liimanpoistoa suunniteltuja aineita, joilla sitä voi yrittää ottaa pois. Meillä voidaan kuumailmapuhaltimen lämmittää ja sitten peukalon kanssa, mutta tulee pipi ajan kanssa, niin kannattaa melkein marssia liikkeeseen ja hakea toffeja laikkaa. Menee niin paljon helpommin. Sottaa vaan touhuu vähän, mutta noin. Taas tosta pyyhkettä ja pyyhkästään siitä. Noin.
Toffee-laikan ainoa huono puoli on ehkä siinä, että siitä jää sitten tollanen tietty jäämä, koska se on hyvin pehmeä. Niin se on suunniteltu siihen, että se ei jätä niinku mitään pysyvää jälkeä. Mutta siitä tulee tommonen pieni jälki, eli käytännössä menee kiillotteluksi sitten sen jälkeen, kun se on ton kanssa joudut poistaa. Mutta muutenkin nämä kaikki reunat, mallimerkintöjen reunat on yleensä sen verran niin upponut tohon jo lakkaan, että se on melkein helpompi jo muutenkin tehdä sit siinä kohtaa se paikallinen kiillotustyö. Koska muuten siitä saattaa jäädä, niin kuin nytkin näkee, että tuossa on K, E. Siihen jää se semmonen pienimuotoinen jälki. Mutta tolla lailla. Noin sä saat hyvinkin helposti mallimerkintää pois. Elikkä lämmität sitä vaan niinku järkikädessä ja päässä. Että ja sitten siimalla sahailet sen liimauksen niin sanotusti rikki. Ja sitten just, että jos sulla on jotakin liiman poistoa suunniteltua ainetta, yleensä nämä on vaan niin tuhottoman sitkosta, niin melkein suosittelen että käyt hakees autohoitokaupasta tai muusta lähipaikasta niin tommosen Toffee-laikan ja ajat porakoneella sen sitten tosta yli. Ei oo iso homma. Ja muutenkin just, että sitten toi yleisviimeistely tohon niin. Noin. Tommosta tänään. Mepä lähden niin kiillottelupuuhiin, niin palataan taas ensi kerralla. Moi moi.